arvomaailma, joka antaa kaikille mahdollisuuden. Tämä länsimainen maailma, missä eletään, niin ei todellakaan mielellään anna mahdollisuutta kaikille. Se näkyy monella tasolla. Se näkyy siinä, että ihmisten väliset tuloerot on kasvanut hirveästi. Ihmisten hyvinvoinnissa on isoja eroja. Jopa kaupungin sisällä eri asuinalueiden välillä on käsittämättömiä eroja taloudessa perheillä. Tämä tekee sitten semmoisen ongelman, että monella pojalla ja monella tytöllä ei ole mitään mahdollisuutta osallistua minkään joukkueen tai seuran tai kulttuuriyhteisön harrastukseen. Kaikki maksaa aika paljon. Me ollaan Ice Heartsissa päätetty jo aikanaan se, että jokaiselle pelaajalle tämä harrastus on ilmasta ja siitä me pidetään kiinni. Viimeisimpien tutkimusten mukaan köyhyys on yksi suurin syy yhteiskunnassa siihen, että lapsi ja nuori syrjäytyy ja joutuu tavallaan sen normaalin yhteiskunnan ulkopuolelle. Koskee nimenomaan huostaanottoja, kuntien huostaanottoja. Tietysti meillä on muitakin juttuja, antaa mahdollisuuden kaikille. Meillä on paljon poikia, jotka ei jonkun muun syyn takia pysty osallistumaan mihinkään harrastustoimintaan. Esimerkiksi jääkiekkojoukkueessa. Meillä oli yksi autistipoika pelaamassa joukkueessa ja hän ei pystynyt sitä kertomaan kenellekään, että tämä on hyvä olla tässä joukkueessa. Hän ei koskaan oppinut pelaamisesta sen kummempaa, ei sääntöjä eikä muuta, mutta oli hieno nähdä, kun poika luisteli kentällä peleissä ja muut joukkueen pelaajat ohjasi hänet aloituksiin ja muihin kädestä pitää ja neuvoja otti ja piti mukana. Se oli mun mielestä äärettömän kivaa, että pojat, jotka oli jo muutenkin ongelmallisiksi todettuja jossain päin maailmaa, niin pystyvät pitämään huolta vielä heikommista lenkeistä ja se on todella lämmittävä juttu.